mikä tuossa on, joku student, mutta mikähän student? Kouluhan se on menossa, mutta... Mutta minkä niminen koulu? Shujin... Jotain society. Okei, okay, kyllä se selvii. Mikäs tämä? What? Okei, okay, tuo oli aika häijy. Oh, that guitar. Dun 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 dun. Oh, mitä? Wow, them shivers. Okei, okay, aika kysymyksiä herättävä vähintäänkin tommonen. Neljäs yhdeksättä, joo. Tai siis onko se nyt toisinpäin, tai 9.4. Niinku suomalaisille. Ja sitten ollaankin in game. Tutorial system hints, if you are ever confused about what to do or where to go next, look to the upper right corner of the screen to view various hints. Mitä ihmettä tapahtuu? Niinpä! Kysymyksiä se herättää, ei mitään muuta. Head to the new loading, exit the subway station. Okei. Okay. But I wanna do things. Tänne ei pysty enempää menemään. Oh, so cool. Mitä examine? I wanna know everything. It's a poster of a weekly magazine and exaggerated... Mitä pitäisikö lausua? Ad slogan is displayed with... Entä tää toinen? Anything else? Onhan siinä, että... Okei, okay, just semmoinen. Mitä siinä oli eri? Come on. Price is displayed here, so... This is how much it costs to live downtown. Downtown life. Okei, okay, just sama. Yongenjaya Station. Joo, okei. Okay. Mä veikkaan, että ei ole... Chitter, chatter, chitchatti. Okei. Okay. Taking responsibility. Pah! En kerennyt eavesdropata. Anteeksi, minä menen tästä välistä. Gosh darn it. Hienon tyylinen. Oh, okei. Okay. Hienon tyylinen myöskin latausruudu. Random chit-chattailuja ja small talkia. Mihinkähän me ollaan niinku menossa? Afternoon, joo. Starting today, Sojiro Sakura will be taking care of me. This house should be in the back streets of this residential area. Joo. Talking to people! All sorts of people live in the city. Try listening to their conversations or press the X button. The X button! To talk to them, you might learn something new. You might learn new things! They just walk right through me! Joo. Officer. Unfriendly. Yes. I want to ask for directions. Sorry, never mind. Yo. You want to get to the residence at that address. It's in an alley a bit further back. Take a right after that apartment with the stairs. Cool beans. Sitä ennen mä haluan käydä vielä niinku kahtelee, että mitäs kaikkia muuta. There's things. Listen. Was there another accident? I see a policeman over there. He's just watching to make sure everyone's safe. Something like that happened again, though. Let's hurry home. What happened? Pitäisikö sinne välittömästi mennä? The nameplate here says Sakura, it looks like this might be Sojiro Sakura's house. Okei, okay, sinnekö mennään automaattisesti. No joo, mennään nyt sitten. Mitä sen look
like anyone will answer the door. Maybe he's gone out. Just, just. Eli keikä tän kotoa? Tsupsanapurkki, tsupgette. Yeah, Sakura sounds usually at his cafe around this time. Kahville, no niin. LeBlanc. LeBlanc, nyt on taas tuttu nimi, sitä on jossain muuallakin käytetty. Varmasti vaikka missä, koska nimi. In the back alley, so I should make my other deliveries first. Take this package too? Mumble, mumble, mumble. Kerron nyt loppua siellä ja jätä tuommoista cliffhangeria. Fastest way to LeBlanc, the alley is too narrow. Okei. Okay. The kahville. Kahvilassa oletettavasti. Siellä näkyy kahvila. Coffee get. Ai mitä? 10-2. Ylöd. Tämä, se on auki. Café LeBlanc. LeBlanc. I'll go inside. Totta kai mennä kahville mennä. Hyvä, nää aikana on kysytty. Take your time. Tulee heti semmonen... Joo. Tulee välittömästi semmonen... Semmoset vibat ja fiiliset, että onkohan tämä kenties joku hubialue? Tuleekohan täällä kuinka paljon pyörimään, koska se olisi ihan hauska, jos olisi kahvila, missä pyöritään. If what keeps up? Koena. Oi, oi, man. Siis the other day. Manager. Pearls. Vertical is the name of the shelf is used for farming pearls. Joo. Omia aivoituksia oletettavasti. Soka! Soka! Mikä? Kutsu-san, muuta ei oituku jo. Okei. Baido. Kahvila ylläpitäjä. Hauskan näköinen tyyppi. Joo. Tskomu. Henna boosoujiko tsuzuiteru jene. Kono hende mo okinakia ii natte ni. Oota, mä luen kohta tarkemmin. String of those rampage accidents, you know, I just hope that none happen around here. Elikkä mitä? Koska LeBlanc in case joku chatissa tai tupeissa ajatajua täyttää ristikko. Aaaa, siinä on yks LeBlanc lisää. Puhelin sanoo, että... Puhelin sanoo, että... Halo? Nyt puhelin ei. No, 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 no. Hyvin kauas, että mä näe, että sen väläkkyy. Okei. Katsellaan huomenna lisää kahvetta, eikö se? Puhelin sanoo... No, joo, kyllä, että laittoi äänet pois. Tästä tauolla jossain vaiheessa, kun malttaa lähteä ehkä. 4 hours for just a single cup of joe. Cup of joe, is it? Omaega. Buraza! Kyllä minä olen Buraza. Please take care of me. Please take care of me. What? Come on. Is Sakura-san here? Onko se täällä? Mä näkynnä. On näkyn. Sakura Soujiro da. Ah, sinä! 1 年間, omae o azukaru koto ni natteru. Okei. Donna varugaki ga kuru ka to omottara omae ga ne. Joo, minähän se. Iiteru ga. Uchi no kyaku to omae no oya ga shiriai de. Joo, okei. Ai ka. Sojiro. Tsuite koi. Joo, okei. Päästiin kahvilaan niinku työharjoitteluun tai töihin tai jotain. Okei. Sen on näköinenkin. Siinä on muuten pahvilaatikko. Nedokono sheets kurai wa kurete yaru yo. Joo, no siis, okei. Okay. Muutama hiukkanen leijuu ja you know. Tää eiköhän se tästä. Se väittää, että tulee se pieni siivousurakka. Asumaan kahvilaan. Herra jeestäs, se on niinku yksi parhaimpia paikkoja varmasti olla. Tai sitten jos olisi peliliike, niin se olisi toinen. Mutta I mean, come on. Sounds so epic. You wanna say something. Niinkö? It's big.
It's cluttered. No, sitä se on. Jos cluttered, hetkinen. Hei, ku... Mitä cluttered on? Pah, englannin kieleni välillä. It's big. Iso on olonehan tuo kyllä, mutta onko cluttered nyt siis, sotkuinen, eikö se ookin? Gosh darn it. My only weakness. Koska tulee niinku tuttuja sanoja, mutta sillä lailla vierasperäisiä, että ei heti saa niinku ajatuksesta kiinni, että mikä se nyt oli, sekaava. Kyllä se sekaavakin on mun mielestä. It's so cluttered. Okei, sotkuinen. Joo, sittenhän me ruvetaan hihat kääritään ja ruvetaan pistetään paikka kunttuun, siinä on sen kummempaa. I'll be leaving after I lock up each day, joo. Okei. Okay. En minä keitä kuin ehkä kahvit maksimissa. Lää huoli, saatan pelata ja sen semmoista, mutta ei, ei mitään hätää. Joo. Gist of your situation. My situation? Niinkö? No siis... Kyllä ja ei, mutta otapa tuossa ja selitä, että kun meni, mitä se... Mitä me tehtiin, me... Olokapäähän vaan vähän kosketettiin ja sitten se tyyppi tuntui, että se delaa siihen paikkaan. Ne, zenneki ga tsuita omae wa... Arete jimoto no koukou o taigaku shobun. I mean, what? Se kävi helposti ilman todistusaineistoa. I mean, what the balls? Mä en ainakaan usko, että olis mitenkään todistusaineistoa meitä vastaan. Se yritti raiskata sen muuja. No sen vieläpä. I mean, come on! The court ordered you to transfer and move out there, which your parents also approved. Pain in the ass. Come on, mate. George Zero, please. これでも客商売だからな。いや。向こう一年はおとなしく暮らせ。何も起こさなきゃ観察も解ける。Okay. Behave yourself for the year. If nothing happens, your probation, probation, you see, will be lifted. Probation? Whole year? No siis oikeastaan ehtellä jo probation? Koeaika. Alright, alright. Sinällään käy järkeen, koska eihän tästä niinku... Ainakaan meikäläisille vielä pelaajana olisi kerrottu muuta kuin vasta nyt. Että jos se olisi huomattavasti paremmin tiennyt, niin sitten olisi ehkä kokonainen vuosi. Mutta niin, molemmat on... Tilanne on tämä. Last until next spring, right? That's why you're gonna be here for the coming year. Okay, koko vuosi kahdella. Seems good. Joo, joo, joo. Asia, asia selväksi. Shujin, joo. Shujin? Shujin, huh? Okay. Shujin Academy. Gotcha. おめえみたいなのが編入できるとこそうそうねんだからな。うん。せっかくの日曜だってのによ。そんなんだかもね、トゥルハナミカモ。ノーリソマンクラウフカネーショ。ラッタバテッケーホンミア。Varmaan kyllä yksi mysteeri tälle meidän hahmollekin vielä, niin kuin se on itsellekin yksi perhanamoinen mysteeri, että miksi nämä eventit tapahtui. Mutta niiden vuoksi nyt ollaan sitten niin kuin siellä polovia myöten ongelmissa. Teo sunnuntai, mennään se näinkin. Your luggage arrived earlier, I left them over there. Over where? Over there yonder. Okay. I'll be living here starting today! I should check out what's in here. Café Le Blanc! Attic. Mikä tämä on? A box! A cardboard box! Mm? Sent from back home. It's full of clothes and daily necessities. I'll change into more comfortable clothes for now. Okay. Casual wear. Tai niin. Sohova. Messy table.
covered in dust. If I draw a line in the dust with my finger, it'll probably be really easy to see. Okay. Sohva, sinä voi istua. Covered in dust. Have to clean it first, joo. Vaikka tää koko kämppä. I should start cleaning first. Pystynköhän mä... Koska mä haluan muutkin tutkia, että mitä tässä... Check elsewhere. Kyllä mä uskon, että se eihän... Voi alkaa myöhemminkin siivoamaan. Cluttered work desk. It's a desk with a stack of books on top. No one can use this as a desk while it's like this. Not like this! Okei, elikkä mä voin päättää, että missä järjestyksessä. No ei kai. Check elsewhere. Voin päättää, missä järjestyksessä putsaan tämän kämpän. Ullakolla, niinpä. Niin. Ruvetaan pelaamaan Tetristä varmaan kohta, koska täällä pitää pystyä järjestelemään ja siivoamaan vähän niinku joka paikasta. Niin oh, bed. You can sleep on it. There's a mattress here. Is this supposed to be my bed? No. Joo. Come on, mate. Come on, me! Check elsewhere. Mitä kaikkea muuta? Shelf with old books. Some parts of the shelves have rust on them, no? The looking books were carelessly crammed in it. Ei todellakaan mitään järjestystä. No, olisin halutaan ensin laittaa ehkä kirjahyllyn järjestykseen ja sitten sohovan, mutta check elsewhere. Mä katson, että pitää kaikkea muuta vielä. Junk littered floor. Joo. There are all these unused household items lying here. It's not organized at all. No ei kyllä. Oiskohan sitten vielä jotain? Gosh darn it, hämääkin seittiä kaikkia. Voi että tämä menee ihanasti. Siinäkö se on sitten? Op. Joo, se on siinä. Sitten ruvetaan siivoamaan. Tää soimaan kuin Tetristarasta. Onks se nyt kirjahyys? Gosh darn it. Joo, oli se kirjahyys. Start cleaning! Kummalle kaha. Onpa hienovarasta. Siis okei, sä pistät hulinaksi ja kaikki. Okay. Try even! Noin, nyt on hyvin putsattu kämppä. Me what? No kyllä se aika hyvin meni. It's late, it seems like I've been cleaning for a while. Moro! Zero! Nois appear, but I didn't think you were cleaning. No, mutta miksi? Tässä nyt pakka putsat. Täällä pitää pystyä hengittääkin. Actually the place doesn't look too bad. Ei niin. You're pretty good. Naturally you'd want to keep your room tidy. Tidy, man. Better to be doing right. Ei kai. Close up shop and get out of here myself. Okay. Yeah, no. Up too late, you got that. Joo, joo. Nyt valaavuminen niin minun vaikuttaa. Sleeping in your bed will move you forward one day. My god! Next level gen shizzle. How to advance time? Going to bed is a special action that will advance time. Time is limited. Think carefully about your schedule before you act. Joo, joo. Café Le Blanc. Putsattu versio. Menu. No, ei ole muuta semmoista kummempaa. Vissinkään. Tuliko näihin mitään muuta? Now that this table is clean, I wonder if I can use it for anything. Tän tietenkään vielä voi. Cardboard box, joo, joo, sama juttu, okei. Okay. Entä tämä? Not organized at all. Ne vaan on siinä. Tää jotain kirjoja. Okei, me ei tiedetä yhtään mistään mitään vielä, että mitä meillä täällä on, mutta se on vaan järjestetty. Pistetään pötköt, se on aika.
Starting today, this is my room. Change and go to sleep. Nukkuma, että aamusta nousee ylös, niin Shojiro kanssa kahville. Arrest trial. Criminal record. Stuff and things. Still, I couldn't just let that go. Suddenly voice acting. Or something like that. Joo, ehkä. Tää miettiä tuota, että jos joskus tulee tommonen randomi ääni, mitä voi käyttää, niin miksi päin. That day, 10 years ago. No ei kuitenkaan. I had to go home early. Hometown neighborhood. Welcome to the hood! Okei, elikkä tämä on flashback. Just get in the car, okei. Miss? Tämä on juurikin tämä sama, mikä nyt tapahtuu. I can hear a man and a woman arguing in the distance. I think they're just up ahead, okay? Hurry! Kanna jaro! Kanna takia uunista oorat, käy hakkevan pääse äpöstä. Goddamn drunk man! Get your filthy hands off her! It looks like that drunk man is bothering that woman. You don't say. Joo, asia on tullut selväksi. Saisinko mä liikkua? She's in danger! I can't ignore this. I have to save her. Molemmat pitää paikkansa. I can't ignore this. No en todellakaan voi niinku silmää ummistaa tommoselle asialle, mutta I have to save her. Sehän siinä melkein varmaan tapahtuu samalla sitten tietysti. Mennään tuonne väliin. Puututaan asiaan. Ois hienon kuulon. So cool. I can't ignore this. Palohuuteen, no voi ei. Oi tää mate. Eggman please. Hold your chocopos. Go on, mate. Are my bitches? What? Okei, hieman korruptoitunut siinä vaiheessa, jos tämä pitää paikkansa. Joo, vissinkin. What? How about no? This ain't a show. No ei niin! Tämä on kaikkia muuta kuin show. Ja Darude haluaa aurinkolasinsa takaisin. what the bulls? This is all because you're so damn slow. What, mate? Seitte. Siihenkö loppu muistelu? Mitte? Kukaan sieltä soittaa? Alo? Tä? It's that weird app that somehow ended up on my phone. Okei. Okay. The icon looks almost like an eye. I thought I deleted it. It's so creepy. Sinällään creepy on, mutta siis sehän jo oletettiin, että se poistettiin. So... Nytkö se tulee vielä takaisin sitten? My eyelids are starting to get heavy. Persona slipper. Tai jotta... Oisko kenties? Että... Cutscene get ainakin, jos ei muuta. En ole varma. Hetkinen. Could it be? Missäs? Hornet get. Jaha. Sitten ollaan linnassa. Ihan niinku...
tuosta noin vain. Että voisiko olla, että se appi tulee aamulla takaisin? Mikä ihme vankila tämä on? Se ajatellaan mäkin vähän mietin. Miten me yhtäkkiä ollaan vankilassa, kun äsken me oltiin vielä kotona nukkumassa. Tai siis siellä ullakolla kämpässä. Moi. Joo, kahalit tuolla. Velvet jail cell. Sehän muuten on meidän pikkanokkainen tyyppikaverimme Master Dude, eikö ookin Igori? Kyllä, se on niin Igor. Jukusu, otoksi. Okei! Siisti! Herranjestas oli siisti, miten Igorin päästiin näkemään tässä vuorosta. Ja toi lataus on ruutu edelleen aivan helekkari hieno. Gosh darn it, Igor! これは夢としての体験に過ぎません。主のご前だ。背を正せ。よ、オッケー。ようこそ。お初にお目にかかる。夢と現実。Dream and reality。真の狭間にある場所。何かの形で契約を結んだ者のみが訪れる部屋。私は主を務めているイゴール。覚えてくれたまえ。 Okei, nyt tämä kerkeä lukee. Hieman hämäävä toi Igorin japsi ääni, kun tottunut enkku ääneen. Se on niin perfekt, sopii kuin nyrkki silmää. Se on vähän, että mistä justiinsa tykkää, niin ajattelin, että no hei, sen verta justiinsa kaverilta kuuli, joka tämän oli hommannut myöskin, niin sanoi, että aivan upeat japsi äänet, että ehdottomasti suosittelen ensimmäisen pelikierroksen niille, ja miksei sitten myöhemmin vaikka englanniksi myöskin. Niin ajattelin, että no, näillä mennä. It involves your life as well. Important matters. Let me out! I want out! Important matters. What's the matter, Igor? Igor. State of your own heart, okei. Okay. Vankila. Aika... joo? In the near future, there is no mistake that the ruin awaits you. Ruin? Are you kidding me? Ruin? What do you mean by this? ことだ。しかし、抗う術がないわけではない。ことってくらいありさえ壁もた。エビラ。自由への構成。それがお前が破滅を回避する唯一の道。世界の歪みに挑む覚悟はあるかね? Distortion of this world. Samaan aikaan vähän, että wait, what? Miten yhtäkkiä tämä tyyli, että miksi juuri minä? Tämä on tää justiinsa. Mutta samalla myöskin, että I'd rather avoid ruin. Mielellään ei halua, että kaikki menee paskaksi, niin kuin sanotaan. Paska ja tuuletin ja all the good stuff. Mutta wait, what? Kotoaranakattana. Kekko. Sordejuvunta. Rehabilitation something rehab. ああ、紹介が遅れてしまったな。右がカロリーヌ、左がジュスティーヌ、共に監修。カロライナ・ジャスティーヌ、オッケー。せいぜい無駄にあがくがいい。監視とは元来囚人を守る職務。私たちもまた協力者です。ただし、あなたが従順なら。 このものらの役割についてはいずれの機会でいいだろう。よ。さて、夜も更けてきたようだ。時期刻限。ここのことは少しずつ理解してくれればいい。いずれまた会うことになるだろうからね。よ、オッケー。What is this now? 時間だ。おとなしく眠りに戻るがいい。 Go back to sleep, yo. Sinne meni. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. The state of your mind. Sydän ja sitten tulee tommonen, että vankila.
That's neat.